Hyvää päivää ja täältäpä nyt kiireen keskeltä niin tehdään se arvonta, eli 50 lahjakortti. 50 euron lahjakortti ja siinä on laput ja nyt minä laitan ne tämmösen kirjekuvan. Puottelen. Siellä heilutellaan. Heilutellaan ja ravistellaan ja käännellään. Ja sinne minä laitan nyt kään ja sieltä minä otan lapun. Pyöritellään vähän siellä vielä ja käällä ja sieltä otetaan sen lappu ja 2, 3, 1, 4. Ja katsotaan, minä katson tieltä sitten. Tieltä katon 2, 3, 4. Elikkä Juha-Matti Myllykylä. Elikkä Juha-Matti Myllykylälle niin lähtee 50 euron lahjakortti ja senhän saa koodina meiltä, että Juha-Matti Myllykylä, niin laitat vaan viestiä joko Onekearin Facebookin kautta tai minun Facebookin kautta, niin me annetaan sulle sitten koodi, millä sinä voit tilata verkkokaupasta 50 eurolla. Ja ei muuta kuin kiitos kaikille, ketkä sinä päivänä tilasi ja tavaralta ja tuki meidän verkkokaupan toimintaa ja näin poispäin. Tosiaan tässä on nyt kiirettä ollut tuossa yllin kyllin, että on saanut kassalla sitä sun tätä ja kaikenlaista, kun näitä on kaikenlaista settiä sun muuta tullut kehiteltyä ja niitä pakkailtu ja muita tuotteita, niin siinäpä se päivä on taas vierähtynyt. Mutta ei muuta kuin näihin kuvia ja tunnelmia. Juha-Matti Myllykylälle onnes olkoon ja näihin kuviin ja tunnelmiin täältä tähän.